I think he was talking to your mom. Ibuki is known for being a silly little girl that doesn't really belong in Gehenna Academy. However, if you have eyes and see what she is, you can tell that she is very much based off succubus, a demonic creature that thrives off the energy of lust from men. Given in this context, we can definitely assume that she has Sensei multiple times, or even days when he decides to visit Gehenna, and especially the Pandemonium. On average, a male can produce up to 1.5 to 5.0 milliliter of. Judging by his appearance, he would be about 24-25 years old. If that's really the case, he could produce up to 800 million of sperms. And so, if Ibuki is a succubus, it means that her little body would be so overflown, it is unimaginable to even think about it. However, since she is a succubus, we can guess that those shots fuel her up with extreme amount of energy, making her absolutely the most powerful being in all of Kivotos. Caution is advised when interacting with Ibuki, even for Sensei. Kitty, you can has cheeseburger. Sä tuot tänne kaupungin kuntoradan maastoon puutarhan jätettä. No, ja vittu nuo entiset tuosta ensin. Sä tuot se... Minä en ole huvivukko. Sä tuot siihen lisää vaan, noin niinku ihan omasta halusta. Perkele vittu, kun mä työnnän tähän. Almannin tiellä on jätepiste, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Ei oteta tähän aikaan. Ei ole ihmisten ajoissa liikkeellä. Viititkö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt tullessa? Perkele, kun tekis mieli ampua. Saatana! Ai tekis. Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Keräätkö ystävällisesti noin risus pois? Kyllä, mut älä leiki kovissa. Sä oot ihan huviukko loppujen. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule Kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies Sammu. Joo, lenkillä. Joo. Älä leikit perkele Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä näe saatana runkkari, mikä Se oot ison kasan tuonut siihen jo sitten. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti? No kun sä oot Kyrpä. Sä tuot roskias tänne kaupungin maastoon. Etkö sä oot saanut tarpeeksi vartiohommista, saatana. Sä tuot täällä vielä yöllä runkkaat. Sä tuot jätteitä tänne jumalauta yhteisiin virkistysaluepaikkoihin. No ja pidät mulle tommosta meteliä. Pois tuon kasan. Why is he mad? Sinä viet tuon kasan. Any fins in chat? Voi vittu. Joo, ole ystävällinen. Voi vittu, mitä? Ilmakon on haukkunut näitä Kouvolan poliisia ja kaikkia. Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, YouTube. mutta kyllä syylä oot mies. YouTube tietää kohta sinut. Joo. He doesn't like sticks. Luukku auki ja risut kyytiin ja hyvä He brought his wood to the wrong place. Minä saattaa haista vittu, iso mies. Noin paskan kärkiä ukko. Muutamasta risusta. Niin sulla on niitä koko pakettiautollinen tulossa siihen. Muutama risu. Ei joku muutama risu, usko nyt perkele. Niin. Viet ne vaikka Almanin tielle. Tai ostat silppuriin. Eihän se on vielä auki enää 10 jälkeen. Mene silloin kun se on auki. Hyvää illan jatko. YouTube. Hey YouTube. Upload on the YouTube. Demon of Mirkwood, iLottery T beneath. Zerial Lying and Spexas, welcome back ladies.